Seitsemännen luokan oppikirjan 11. luku, työväenliike. Väliotsikko, teollistumisen tuomat ongelmat. Teollistumisen myötä eri ihmisten väliset tuloerot kasvoivat ennennäkemättömiin mittoihin. Rikkaita ja köyhiä oli tietenkin ollut aina, mutta nyt rikkaat tehtaanomistajat rikkaastuivat käsittämättömällä tavalla, kun taas kaupunkien slummeihin ahdettu työväestö kärsi sekä teollistumisen että kaupungistumisen paineessa aivan uuden tyyppisistä ongelmista. Surkeat olot johtivat alkoholismiin ja rikollisuuteen. Nekin, jotka välttivät nuo vaarat, olivat ongelmissa, koska pieni palkka hupeni kalliisiin vuokriin ja elintarvikkeisiin. Teollisuus käytti työläisten ahdinkoa hyväkseen perustamalla omia kauppojaan. Niistä työläiset saattoivat ostaa tavaroita ja ruokaa velaksi tulevaa palkkaansa vastaan. Velan korko määräytyi sellaiseksi, että työläisen koko tuleva palkka hupeni aiemman velan lyhentämiseen, jolloin velkaa piti ottaa jälleen. Näin teollisuus varmisti työvoiman pysyvyyden, sillä työntekijä ei voinut lähteä työpaikaltaan ennen kuin koko velka oli maksettu. Joissakin tehtaissa työnantajat saattoivat takavarikoida työntekijöiden kellot, jotta nämä eivät näkisi työpäivän todellista pituutta. Palkka maksettiin tehtyjen työpäivien, ei työtuntien mukaan. Päivät olivat joka tapauksessa normaalistikin pitkiä. Oli tavallista, että työpäivä kesti yli 10 tuntia. Lasten työolot olivat samat kuin aikuisten. Jo alle 10-vuotiaat lapset tekivät samanpituisia työpäiviä kuin aikuiset. Koska lapset olivat aikuisia pienempiä, heidät voitiin esimerkiksi määrätä ryömimään käynnissä olevien koneiden sisään huoltamaan laitteita. Myös kaivoksissa lapsia käytettiin paikoissa, joihin aikuiset eivät mahtuneet. Työturvallisuudesta ei välitetty, koska turvallisten koneiden rakentaminen olisi ollut kalliimpaa ja kuolleiden ja vammautuneiden työntekijöiden tilalle riitti uusia tulijoita. Työväestö järjestäytyy. Oikeuksien puolustaakseen työläiset pyrkivät järjestäytymään ammattiyhdistyksiksi. Niissä saman työpaikan ja saman ammatin harjoittajat yhdistivät voimansa parantaakseen asemaansa. Mikäli työntekijöiden vaatimuksiin ei suostuttu, työntekijät saattoivat mennä lakkoon, eli lopettaa työnteon. Työnantajat pyrkivät lopettamaan ammattiyhdistysten toiminnan keinolla millä hyvänsä. Valtio tuki työnantajia ja lähetti tarvittaessa poliiseja ja sotilaita lopettamaan työläisten levottomuudet. Toisinaan työnantajat kohdistivat jopa suoraa väkivaltaa työläisiinsä. Raat otteet herättivät tietenkin vihaa ja kostonhimoa työläisten keskuudessa, ja työtaistelut saattoivat muuttua hyvinkin verisiksi. Koska yksittäisillä tehtailla toimivat ammattiyhdistykset kyettiin nujertamaan, työntekijät ryhtyivät perustamaan ammattiliittoja. Se tarkoitti, että kaikki saman alan työntekijät kuuluivat samaan liittoon. Kun aiemmin tehtaanomistaja kykeni ottamaan uusia työntekijöitä erotettujen ammattiyhdistysmiesten tilalle, tämä vaikeutui, kun kaikki työntekijät olivat samassa liitossa. Väliotsikko. Marxin aatteet. Sosialismi ja kommunismi. Saksalainen lehtimies Karl Marx ei ollut ensimmäinen, mutta varmaankin merkittävin niistä, jotka ryhtyivät puhumaan työväestön paremman kohtelun puolesta. Marx joutui lähtemään Preussista kirjoitettuaan kriittisesti hallinnosta. Hän päätyi ensin Pariisiin, josta hänet kuitenkin karkotettiin ja lopulta sieltä Belgian kautta Lontooseen. Pariisissa Marx tapasi Friedrich Engelsin, joka oli tehtaanomistajan poika. Hän oli isänsä puuvillatehtaalla Manchesterissa nähnyt omin silmin työläisten surkeat olot ja halusi parantaa niitä. Marx ja Engels julkistivat vuonna 1848 teoksen nimeltä Kommunistinen manifesti. Siinä Marx ja Engels pyrkivät selittämään tavoitteensa mahdollisimman yksinkertaisesti. Teoksessa ennustettiin, että proletariaatti, eli työntekijät, tulevat tekemään vallankumouksen. Tällöin voimassa ollut kapitalistinen järjestelmä tulisi korvautumaan ensin sosialistisella ja sittemmin kommunistisella yhteiskuntajärjestelmällä. Marxin mukaan ihmiskunta oli jakautunut luokkiin. Kapitalistien eli omistavan luokan ja proletariaatin eli työtä tekevän luokan edut olivat pysyvässä ristiriidassa. Tämä ristiriita ratkeasi vain vallankumouksen eli luokkataistelun keinoin.
Sosialistisessa yhteiskunnassa kaikki omaisuus eli maa, tehtaat, pankit ja niin edelleen otettaisiin valtion haltuun. Työläiset, jotka muodostaisivat valtion, päättäisivät yhdessä asioista. Tätä seuraavassa kommunistisessa yhteiskunnassa ei olisi enää valtiota tai rahaa, vaan kaikki olisi yhteistä ja kaikki tekisivät työtä kykyjensä mukaan ja jokainen saisi tarpeidensa mukaan. Näitä ajatuksia Marx kehitteli loppuelämänsä ajan. Hänen tunnetuin aihetta käsittelevä teoksensa oli Pääoma. Työväestö omaksui Marxin ajatukset ilomielin. Ammattiliitot olivat havainneet, että tehdastyöläisten olot eivät parantuneet kovin nopeasti. Niinpä idea vallankumouksesta alkoi tuntua houkuttelevalta. Työväenliike ryhtyi vaatimaan laajempia yhteiskunnallisia uudistuksia, kuten äänioikeutta, oikeudenmukaisempaa lainsäädäntöä, tasa-arvoisempaa yhteiskuntaa ja niin edelleen. Uudistusten hitauden vuoksi työväenliike kuitenkin jakautui kahtia. Sosiaalidemokraatit halusivat uudistaa yhteiskuntaa rauhanomaisesti, lainsäädännön ja vaalien avulla, kun taas kommunistit halusivat nopeita uudistuksia, tarvittaessa väkivaltaisen vallankumouksen avulla. Väliotsikko. Työväenliike Suomessa. Suomessa työväenliike keskittyi nimenomaan eteläisen Suomen teollisuuspaikkakunnille. Maaseudun tilaton väestö suosi sosialisteja ja heidän uudistuksiaan, mutta monet halusivat oman maatilan, eivätkä lämmenneet ajatukselle yhteisomistuksesta. Teollisuuskaupunkien työläisten lisäksi vankan kannattajakunnan vasemmisto saikin etenkin Pohjois-Suomen metsätyömiehistä. Kaupungeissa ja maaseudulla oli paljon säätyihin kuulumattomia, joilla ei ollut virallista mahdollisuutta vaikuttaa yhteiskunnallisesti. Siispä Suomen vanhin virallinen puolue onkin Suomen sosiaalidemokraattinen puolue, SDP, joka perustettiin heti, kun puolueiden perustaminen oli mahdollista, eli vuonna 1903. Sen vaatimuksiin kuuluvat muun muassa minimipalkat, 8-tuntinen työpäivä ja yleinen ja yhtäläinen äänioikeus. Lapissa perustettiin suuri määrä työväenyhdistyksiä vuosina 1905-1906, jolloin käynnissä oli Venäjältä alkanut suurlakko. Pohjoisen metsätyömiehet aloittivat metsäteollisuutta edustanutta kemiyhtiötä vastaan lakon, koska, lainausmerkeissä, se maksoi olematonta palkkaa, syötti pilaantunutta läskiä, vahti omin poliisivoimin työmaitaan ja potkaisi korpipolulle jokaisen, joka vastusti yhtiötä. Lainaus päättyy. Tammikuussa 1906 lakkoon menivät kaikki kemiyhtiön metsätyömiehet. Vastaukseksi kemiyhtiö irtisanoi kaikki lakkoon osallistuneet ja lopetti ruoanmyynnin savotoillaan. Lakkolaiset murtautuivat ruokavarastoihin, josta taas seurasi pidätyksiä ja lopulta 16 lakkolaista tuomittiin käräjillä. Kovien otteiden seurauksena Lapin poliittisesti aktiivinen työväestö omaksui kovan linjan suhteessa taisteluun oikeuksistaan. Työväenliike saavuttikin tavoitteitaan sekä Suomessa että maailmanlaajuisesti. Muutokset eivät tapahtuneet heti, vaan vaativat jopa vuosikymmeniä toteutuakseen. Osa menestyksestä selittyy sillä, että valtaa pitävät ja tehtaiden ynnä muiden omistajat pelkäsivät työväenliikkeen aloittavan vallankumouksen. Siispä katsottiin paremmaksi suostua joihinkin vaatimuksiin, etteivät työläiset yrittäisi väkivaltaista muutosta. Niinpä työturvallisuutta parannettiin, työpäivää lyhennettiin, palkkoja nostettiin ja ylipäänsä yhteiskuntaa kehitettiin oikeudenmukaisempaan suuntaan. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Työläisten kurjia asumisoloja kauhisteltiin ylemmissä luokissa. Yhteiskunnan eriarvoisuudesta kertoo paljon, että herrasväelle järjestettiin erillisiä tutustumiskäyntejä slummeihin. Kuvassa poliisi valvoo, etteivät työläiskaupungin osan asukkaat pääse häiriköimään heitä katsomaan tullutta parempaa väkeä. Kuvan lähde, kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 2. Lapsi vetää louhittua hiiltä hiilikaivoksessa. 1830-luvulla Iso-Britanniassa ryhdyttiin lainsäädännöllä rajoittamaan lapsityövoiman käyttöä. Vuonna 1833 säädetyn lain mukaan tekstiiliteollisuuteen ei saanut palkata alle 9-vuotiaita ja 9-13-vuotiaat saivat tehdä vain 8 tunnin vuoroja. Kuvaavaa on, että toivottiin, että lapset työskentelisivät 2 vuorossa, eli aikuiset työskentelivät siis 16 tunnin vuoroissa.
14-18-vuotiaiden lasten työvuoron maksimipituus sai olla 12 tuntia. Kuvan lähde, Wikipedia. Julkaistu alun perin victoriaweb.org-sivulla. Kuva 3. Kuvan naiset ovat lakkoilevia tekstiilityöläisiä New Yorkista vuodelta 1910. Tekstiiliteollisuus oli paitsi naisvaltainen, myös hyvin raskas ala. Työläisten olot olivat heikot ja palkat pieniä. Kuvan lähde. Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 4. Klassinen kuva Karl Marxista partasuisena miehenä. Kuvan lähde. Wikipedia. Kuva 5. Klassinen esitys kapitalistisesta yhteiskunnasta Marxin tulkinnan mukaan. Ylimpänä hallitsijat ja poliittiset päättäjät. Me hallitsemme sinua. Sitten papisto. Me huijaamme sinua. Seuraavaksi poliisi ja sotilaat. Me ammumme sinua. Tämän jälkeen porvaristo. Me syömme puolestasi. Ja alimpana työväki eli proletariaatti. Me teemme ja ruokimme kaikki. Kuvan lähde, Wikipedia, julkaistu alun perin 1911 Industrial Worker-lehdessä. Kuva 6. Kuvassa työmiehiä Ilomantsissa Goodsite-yhtiön Savotalla vuonna 1926. Kesällä ja alkusyksystä majoittuminen miesten takana olevassa laavussa vielä menetteli, mutta talven tullessa kaivattiin useampia seiniä ympärille. Kuvan lähde, Museoviraston kuvakokoelmat, Historian kuvakokoelma, Kimy Kustannus Oy:n kokoelma. Luku 11. Työväenliike päättyy.